Tervehdys, täällä on taas Pasin ja Anna-Mari keittiössä. Pasi, morjesta, pitkästä aikaa. Tänään tehdään semmoista, että miten se näyttäisi, kun etukamera, okei. Kuorimme perunoita, teemme raakana paistettua perunaa, pistämme siihen valkosipulia. Sitten otetaan tämmöisen edullista kanafilettä, joka helle riittää hyvin. Sitten Anna-Mari löysi tämmöisen parmesanitapaisen juuston. Sitten freesaamme vielä tämmöisiä, kaupasta löytyy S-kaupassa kaikki hienosti, kaali, porkkana, puhdasta sekoitusta. Aloitamme silleen, että kuorimme perunat. Mulla on kätevä tää, millä saa kätevästi kuorittua tätä perunaa ja nopeasti tälleen. Ensin tästä näin, ja sitten tästä päästä näin. Mä huudon tän ja katson, jos tänne jäi jotain tämmösiä mustia kohtia. Tähän tarvitaan siis tämmönen kokkipuukko ja tää Anna-Pelle perunaa. Anna-Mari sanoi, että se on hyvä maku. No, nää oli multa päällisiä. No, pestiin sitten, kuorittiin. Ja nyt leikataan tämmösen, niin kuin huomasitte, että tämmösen 3 osaa. Ja tää pohja pois. Ensin pohja pois. Ja sitten käännetään näin, ja sitten sulla on helppo leikkaa. Pysyy tukevasti tossa. Nyt kun me ollaan saatu näin, niin nää halkaistaan vielä kerran. Tehdään kuutio tästä. Näin tehdään kaikille perunoille ja sitten saadaan kuutiota. Laitoin tuohon ihan rypsiöljy tuohon pannulle. Laitoin sen kuumeneen ja sitten kun se vähän lämpenee, tuossa heitän nuo perunat tuohon. Ja mahdollisesti vielä kannen päälle, että ne alkaa kypsyä siellä paremmin kannen alla, kun siitä perunasta lähtee nestettä ja se höyrystyy. Laitan valkosipulin kynsiä, poistan tuon kova osan tuosta noin ja vähän tätä päätäkin. Kaikista näistä. Näin. Sitten kun mä oon ottanut päät pois, niin mä laitan tän veitsen terän alle ton ja painan tällä, rusahtaa noin. Näistä lähtee nämä kuoret sitten ihan helposti. Mä oon rikkoutunut tällä lailla. Näin. Sitten kun ne on, toki tätä voi niin puristakin tonne, mutta kerran tää veitsi nyt tässä on, niin nää voi vaikka tälleen silputa näin. Sitten vähän toiseen suuntaan ja vielä toiseen suuntaan. Kyllä siitä silppua pikkuhiljaa tulee. Tässä kun hipelöi käsin tätä ilman suojahanskoja, niin mä teen tän itselleen mun kullalle. Ja sitten toisekseen, kokin kädet on aina puhtaat. Sehän läträä tuon vedessä, niin kun se pesee noita vihanneksia ja sun muita, niin ja totta kai se pesee muutenkin ne kädet. Laitan nokaren voita vielä tohon noin, niin saadaan parempaa väriä siihen. Tänne ei nyt tarvii olla ihan täysillä, vaikka mä täysin tuon laitoin, totta kai tää kuumenee. Ja sitten pikkusen pois semmonen, sanotaan, että tässä on 9 tää korkein, niin olisiko toi 7, 8, 6 semmonen sopiva, että se hautuu siinä eikä pala, mutta saa kuitenkin kaunista väriä. Tolla lailla pari siivua voita tohon. Kyllä mä totesin, että tää levy pitää laittaa kyllä kasille, kun se hiipuu toi lämpö tossa. Ja mausteeksi mä oon valinnut nyt tämmöstä mustapippuria, suolaa ja paprikaa. Ja totta kai se valkosipuli tässä. Nyt mä pistetään kannen päälle, että se vähän hautuu siellä ja kypsyy paremmin. Mausteet mä en oo vielä laittanut, mä laitan myöhemmin ne mausteet. Pistetään nyt tuo toinen levy päälle, pistetään kanssa tonne ylös ja ysille noin. Ja mä alan sitten freesaa paistaa kanaa ja kasvista. Nyt se antaa niin kovaa lämpöä tuolla kasilla, että pistän 7 ton peruna. Kanat sinne rasvaan, pannulle tirisemään, niin että toi väri muuttuu silleen kypsän näköiseksi. Sitten mä otan ne pois ja laitan noin rehut sinne ja yhdistän ne kana ja rehu. Ja soosiksi mä oon välinyt tämmösen osterikastikkeen. Toikin saa ihan kaupasta. Mä en nyt mausta tätä kanaa erikseen. Saattaa olla pieni suola jo valmiina tossa
Ja kunhan tulee toi maustekastike, missä on runsaasti suolaa, niin se on ihan turha tähän laittaa mitään. Ja toi maustekastike sisältää sen aromin, mitä me halutaankin tässä. Ja totta kai tuo kasvis antaa omaa aromia siihen, niin me pärjäämme ihan tuolla kastikkeella. Siinä on ainoa mauste, mitä tähän laitetaan. Ja tuon kanan ja kasvitseen käristämiseen käytetään tätä öljyä, rypsiöljyä. Kanan kanssa toi hella oli kato ysillä, niin nyt me vaadaan varmaan tuollaiseen 5, kun toi nyt ei vaadi niin paljon, kunhan se vähän tuossa lämpenee ja pehmenee. Lisäsin tämmöistä suurustetta tähän, ettei se ole niin vetinen. Ja kun mä maistoin äsken, niin se on aika voimakas suolainen, siis voimakas suolasta tää posterikastike. Niin ajattelin, että voisi vähän vedellä ohentaa, mutta tulin siihen tulokseen, että tämä on aivan riittävän, ei liian suolaista kuitenkaan. Nyt mä teen tästä lautasannoksen. Otan tätä perunaa täältä. Tuohon noin. Ehkä vähän lisää. Noin. Sitten otan tätä kanaa ja kasvista. Tuohon noin. On vähän sanoisin niinku albiinon värinen tää, kun tää on tätä vaalea kaali. Että jotenkin tästä puuttuu väri, mutta tehdään sit silleen, että laitetaan vaikka tätä parmesania päälle, sit se näyttää paremmalle. Noin, siinä se nyt on. Kiitos.